No niin, eli perustetaan semmoinen uusi Django-projekti. Tehdään semmoinen tapahtuma-appi, jossa on SQLite-tietokanta käytössä ja ihan semmoinen minimaalinen perusäppi, mihin voidaan laittaa tapahtumia ja poistaa. Muokkaustoiminto ei tässä vaiheessa vielä ole, mutta havainnollistetaan pikkusen myös sitä, miten tämä appeja voidaan käyttää ja otetaan vielä tuosta kertaus tuosta projektin aloittamisesta tässä Djangossa ja katsotaan, kuinka pitkä video tästä tulee. Kokeillaan jossain sillä se loppuun se RESTful-toiminto. Ja voidaan katsoa sitten tuolta Django REST API-sivuston kautta sitä, miten se siellä näkyy. Ja sehän näkyy yleensä JSONina, tai JSONinahan se näkyykin siellä. Ja mä oon tonne luonut nyt se valmiin kansio. Otetaan tässä sellainen nopea kertaus, tapahtuma app, tai tapahtumat app. Ja me ollaan nyt sitten, vielä varmistan tuosta, kun tämä joo. Eli otetaan terminaali auki. Vielä teen pienen varmistuksen tuossa, että tuo näkyy tuolla. Joo, hyvä. Ja aloitetaan sillä virtuaaliympäristön luomisella. Eli muistetaan se, että Python ja Django tarvii ajaa aina siinä virtuaaliympäristössä. Ja pistetään siihen tuo tapahtuma V, tapahtuma V. Joo, luon semmoinen kuin tapahtuma V. Ja taas meidän Solution Exploreriin tulee sitten uutta kansiota. Ja pieni hetki menee tuossa, kun se järjestelee sitä. Ja sitten tosiaan se meidän execution policy, eli se allekirjoitus, tai annetaan PowerShellille se lupa ajaa niitä allekirjoittamattomia skriptejä. Ja kuitenkin se ei ole turvallisuusriski, koska siinä on kuitenkin se, että se kuitenkin netistä tulevat skripti, se kyllä tarkistaa, mutta se on vaan tässä ympäristössä tapahtuvat skriptit, niin se käännä sitten läpi tai antaa niille vähän semmoisen löysemmän politiikan sitten sen takia, että ei tule semmoisia turhia pysäytyksiä sitten tässä meidän projektin aikana. Aktivoidaan meidän tapahtuma virtuaalinen ympäristö, niin kun lähdetään asentelemaan mitään. Okei, siinä tuli pieni tupla, klikkaus, mitään. Asennetaan taas tuo Django, eli virtuaaliympäristössä asennetaan Django, pip install Django. Saadaan tuo Django tarvittavat moduulit ja tiedostot tuonne käsillä ja päästään sitten aloittelemaan sitä projektia ihan sillä Djangon peruskomennolla. Ja tosiaan tehdään sellainen minimalistinen appi tässä vaiheessa ja havainnollistamista ja saadaan sitten vähän sellaista ymmärrystä siitä, että miten tämä Django käsittelee noita asioita tässä ja noita appeja. Ja Django Admin Start Project nimetään projekti vaikka tapahtuma PP, vähän tuonne sanaleikki. Eli sitten meille tulee taas uusi kansio tonne, tapahtuma app. Ja nyt meillä pitäisi sitten olla tuolla niin, katsotaan mitä meillä täällä on. Eli mennään tuonne tapahtuma, noin. Ja meillä pitäisi nyt olla se Manage PY täällä, ja niinhän se onkin. Sitten muistellaan, mitä seuraavaksi. No oikeastaan seuraavaksi sitten vaan otetaan tuosta, oliko mulla. No, ei se varmaan tule. No otetaan se, eli Python Manage PY Migrate. Tehdään se tässä vaiheessa. Ja se saa sitten noin migraatiot. Ja sitten oikeastaan vielä ajetaan se, käy kurkkaamassa, että onko meidän projekti alustautunut oikein tuossa. Niin mä teen tuossa pienessä paussin.
Ja ollaan saatu sitten tämä ruutu tänne, eli projektialustus perustaminen on mennyt ihan oikein tähän asti. Ja jatketaan sitten meidän projektia. Ja mä vähän vilkaisen tuosta vaan, että tämä meidän tallennus menee järkevästi tuonne videolle, niin pysytään sitten vähän kartalla. Ctrl-C:llä sammutetaan tässä vaiheessa toi serveri. Ja mä voisin tässä vaiheessa vielä sanoa, että me voidaan tehdä myöskin tämmöinen manage.py check-komento. Eli tällä voit katsoa ihan sitten, että tehdä semmoinen debuggaus ilman sitä, että ajetaan se serveri pystyyn. Sitten voidaan katsoa, että onko mitään virheitä mahdollisesti niin ilman, että serveri lähtee päälle. Se tekee vaan sen tarkistuksen, niin me ei sitten tarvitse niin sammutella sitä serveriä erikseen siinä. Ja oikeastaan nyt seuraavaksi suunnataan tonne. Katsotaan, missä me ollaan menossa. Eli joo, ihan oikeassa paikassa ollaan. No, täällä Solution Explorerissa me ollaan pikkusen, tässä nyt vähän ylimääräisiäkin kansioita, mutta ei anneta tässä nyt hääritä. Mä jossain vaiheessa otan sitten semmoisen paussetuksen tuohon ja siistitään tätä näkymää. Voitaisiin tehdä se vaikka ihan tässäkin vaiheessa. No niin, joo, eli mä kävin sen verran tuolla, niin otettiin tuo Solution Explorerkin vähän siis alemmaksi. Eli parauduttiin yksi taso vähän alemmaksi, niin saatiin sitten tämäkin tähän hyvin niin kuin noi oleelliset kansiot tuohon esille ja sitten aktivoin uudestaan tuon meidän virtuaaliympäristö. Lähdetään tekemään, otetaan vaikka aluksi, tehdään meidän appi, mikä hoitaa tietokanta-asioita. Ja pistetään se, ei noin vaan startup, Python manage.py startup tietokanta. Eli tulee olemaan se nimi. Katsotaan, meneekö meille kaikki oikein. Jos menee kaikki oikein, niin kansio tulee oikeaan paikkaan. Joo, eli se meni tänne ihan oikeaan paikkaan. Eli tuli tähän meidän projektitasolle. Ja tehdään vaikka tässä vaiheessa tuolla mgodirillä tuo templates-kansiokin, mikä siis tulee noin HTML-failit. Ja suunnataan vielä sinne templatesi tuosta noin. Ja pistetään sinne toi layout-sivusto saman tien. Layout HTML, eli kode layout HTML, niin saadaan suoraan tuonne templates-kansioon se HTML-faili. Ja tuosta se tulee noin. Mä pistän siihen toi tapahtumat. Tallennetaan. Jätetään se nyt vielä tohon tilaan. Ja me voitaisiin oikeastaan tehdä vielä semmoinen. Pistetään tuosta se code base. Tää pistetään vaikka index HTML. Tähän semmoinen index HTML-sivu sinne myöskin. Tuonne templates-kansioon. Ja pistetään tähän sitten tämmöinen doc-type HTML. Ja nyt meillä on sitten tuossa pari sivua HTML valmiina ja tapahtuma app, tietokanta, eli tänne meidän tulee sitten ne modeelit tänne meidän tietokanta appiin. Ja ihan aloituksena katsotaan, onko meidän URLs PY täällä kunnossa. Joo, tämä näyttää ihan hyvältä. Ja tänne meidän täytyy tuoda meidän täytyy tuoda tänne importata sitten asioita ja muokata vähän päässiä. Ja oikeastaan aloitetaan vaikka tuolla tietokoneen luomisella. Se on semmoinen hyvin perinteinen tapa, miten näitä meidän appeja muutenkin ollaan luotu, niin voidaan lähteä siitä liikenteeseen ja ruvetaan sitten tehdään oikeastaan tietokanta, katsotaan sitten viewsit ja URLsit. Eli pikkusen käänteisessä järjestyksessä, jos nyt niin sanotaan. Mutta tuo tietokannan
luonti on tässä vaiheessa ihan hyvä, koska se on kuitenkin semmoinen meidän keskeinen asia. Niin kuin yleensäkin se on tämmöisessä CRUD applicationissa, se on aina semmoinen kuitenkin se tarvittava. Ja tehdään sitten ne muut asiat sitten sen jälkeen, kun ollaan saatu tuo tietokanta halutuksi. Ja siitä on helppo sitten lähteä jäsentelemään meidän muitakin toimintoja tuohon appiin. Joo, eli tosiaan luodaan tänne uusi luokka, events, ja models, muistaakseni näin. Eli tuon tuolta model-moduulista tuon luokka, eli tämmöinen luokka. Eli se on näitä Django omia määrityksiä ja aloitetaan vaikka sillä, että lyön tänne kentät, eli kenttä ID-tähän me ei tarvita, tai semmoista tapahtuma ID-tä me ei tarvita, kun Django itse kyllä hoitaa sen automaattisen, eli se antaa ID-arvo jokaiselle tapahtumalle sitten, mitä tänne tietokantaan laitetaan. Ja minkälaisia kenttiä me sitten tähän tarvittaisiin? No me voitaisiin olla, eli event name, tehdään nyt englanniksi, ja aloitus aika voisi olla yksi. Otetaan sinne vaikka start date, eli aloituspäivämäärä, ja sitten otetaan end time ja end date. No, alustetaan valmiiksi ja pistetään siihen vaikka note, eli joku muistio, mitä me halutaan vaikka pistää sinne. Models char field. Olikohan se nyt näin? Katsotaan vielä. Katsotaan vielä tuosta näin. Joo, eli tuommoinen kuin Models char field. Mä pistän tässä tuohon. Joo, eli se on tuommoinen. Kävin tuolta kopioimassa se muistin virkistämiseksi. Ja tähän voitaisiin pistää, olisikohan se ollut time field. Ja tonte ei tarvi mitään max lengthia. Eli tässä nyt sitten mä voin kohta selittää, mitä. Tää on date time fieldi. Katon sitten vielä, tehdään tästä niin nopeasti nämä. Ja mä oikeastaan tuossa, eli aina kutsutaan tuolta modelsista attribuuttia. Eli täällä models-moduulissa on sitten löytyy nämä on Djangon omia luokkia, mitkä on siellä sitten niin kuin valmiina. Ja tämä muistuttaa hieman, niin kuin sanotaanko nyt, Anwar-char fieldiä tämä. Ja voisin tuossa vielä tehdä semmoista, että mä kopioin. Katon tuolta. Joo, eli mä kävin kopsaamassa sitten noin ihan ajan säästämiseksi tuolta mun toista projektista. Eli mitä tässä nyt sitten tosiaan tehtiin, niin ensin importattiin tämä models tähän näkymään tämän käytettäväksi. Ja silloin me voidaan luoda tämä luokka, events, ja moduulista models, mikä importattiin, otetaan model-luokka. Eli silloin se ymmärtää, että tämä on niin kuin tämmöinen malliluokka. Ja muuttujien nimille annetaan arvot. Näitä tullaan käyttämään sitten, nämä on niin kuin luokkien kolumneja, eli näitä tullaan sitten käyttämään siinä tiedon siirtämisessä. Ja
Models-moduulista pyydetään Charfield-attribuuttia tai luokkaa. Ja tänne voidaan pistää seuraavanlaisia lisäarvoja, esimerkiksi max length ja niin edespäin. Ja tämä default on sitä varten, että jos me ei syötetä siihen mitään, siihen kenttään, niin silloin se antaa siihen vain event. Samoin tässä. Eli se on vähän niin kuin sama kun ajatellaan, että ne on nullable, eli se antaa jonkun arvon sinne. Ja tämä on sitten tavallaan Pythonin omia juttuja, ja tässä niin kuin annetaan parametriksi self, eli tämä näin, ja sitten se palauttaa niin kuin tämän event namein siinä näkymässä. Ja muuttujen nimet tulee aina olla samat sitten kuin forms py-tiedostossa, eli meidän tarvitsee tehdä semmoinen forms pykin tuonne vielä sitten, että mihinkä me tehdään sitten se tavallaan se lomake, millä sitä annetaan ne tiedot. Mutta tässä on niin kuin meidän luokkamalli kirjoitettuna, ja tämä toimii ihan tällaisena. Seuraavaksi me voitaisiin oikeastaan mennä sitten tekemään se forms py-tiedosto tonne. Ja tässä on oikeastaan pari eri tapaa, miten tämän voi ottaa käyttöön. Ja mä joudun vähän lunttaamaan tuosta, koska en ihan kaikkea muista. Ja tosiaan niin tehdään tuo forms py tosta ja tänään meidän sitten täytyy importata semmoinen kuin forms moduuli. Ja me importataan tänne myöskin tuolta meidän malliluokasta, eli models pystä. Meidän tulee tuoda sitten se meidän luokka. Pistetään tuohon piste eteen, niin se tietää, että se on mikä tahansa events. Eli nyt meillä on tuotu siis tuo forms ja events sieltä malliluokasta, eli nyt sitten voidaan alkaa viittaamaan siihen meidän malliluokkaan tässä vaiheessa. Ja tehdään tuosta tuommoinen lisää tapahtuma. Luokka. Tai voin pistää vaikka ihan tehdään sitä add form. Niin se oli tuossa mulla toissakin. Eli siis lisää formi. Ja taas forms-moduulista me tuodaan formi. Eli form-moduulissa on paljon kaikennäköisiä muitakin juttuja saattaa olla, mutta me tuodaan sieltä tämä formi-luokka niin sanotusti, jotta saadaan sitten taas se käyttöön. Ja niin kuin sanoin, siellä meidän models-tiedostossa meillä on tässä viittausta, niin muuttujen nimet tulisi olla samat kuin forms py-tiedostossa. Joo, no tämä on semmoinen tosiaan, pitää olla tarkkana tuossa, sitten lääkkiä virheitä. Tämä on ehkä se ainoa paikka, missä niiden pitää täsmätä. Ja pitää tietysti täsmätä sitten myöhemmässäkin vaiheessa, mutta ainakin tässä on tosi tärkeää, että se täsmää. Ja itse asiassa tässä on 2 tapaa tehdä tämä formi. Me voidaan antaa tämmöinen lisäluokka. Eli tämä on Djangon sisäänrakennettu metaluokka, eli tarkoittaa metadataa. Eli tällä voidaan hakea meidän models pystä. Me voidaan hakea kaikki tiedot ilman, että meidän tarvitsee kirjoittaa. Ja me viitataan tässä vaan siihen meidän modelliin, eli me pitää antaa tälle muuttujan nimelle se meidän model-luokan nimi. Eli tässä vaiheessa se on model yhtä kuin events. Ja Eli nyt me ollaan niin kuin tuotu se tavallaan se luokkamalli tähän jo. Eli tämä on nyt tässä käytettävissä. Ja tämä tekee oikeastaan aika kiva nopeasti tämän viittauksen. Jos ei me niin kuin haluta silleen lähteä spesifioimaan, mitä me halutaan
minkälaisia kenttiä me halutaan. Ja tämä pitäisi periaatteessa nyt, onko mulla se pitäisi periaatteessa toimia ihan näin. Onko mulla joku virhe siinä? Joo, eli tuolla komennolla kun fields all, niin kaikki ne kentät tuodaan sitten täältä Models PYstä. Aika kätevä. Tässä voidaan kyllä spesifioida myöskin, jos me halutaan tuoda vain jotain tiettyjä. Me pistetään listamaisesti tähän event name. Mistä nyt meni? Katsotaan vielä, mitä meillä sillä on. Jo event name start date. Esimerkiksi just tähän tyyliin. Me voidaan tehdä tämmönenkin temppu ja niin edelleen. Mutta tämä fields all on ihan ok, ja sen pitäisi tuoda oikeastaan kaikki ID:t ynnä muut sieltä. Eli me ei tarvita oikeastaan tuo enempää kirjoittaa, että me saadaan toi formi tavallaan, niin kuin formin kentät kaikki käyttöön siinä. Ja no, se erones voi olla, että se ei välttämättä aina pitäisi kyllä tuoda itse asiassa kaikki ne kentät niin kuin pitääkin. Mutta me voidaan tietysti, jos me käsin esimerkiksi kirjoitetaan, me voidaan spesifioida sitten niille niin kuin labelit ynnä muut. Ja mutta kokeillaan, mennään vaikka tällä, katsotaan tarviiko meidän sitten muutella sitä vielä. Jos tarvii, niin ei sitten mitään muuta kuin muutellaan se. Ja sitten mennään sen mukaan. Ja voitaisiin sitten tässä vaiheessa oikeastaan katsoa nuo meidän viewsit kuntoon. Eli me tarvitaan sinne liuta funktioita. Ja oikeastaan tässä vaiheessa mä teen nyt semmoisen jutun. Tuossa on sen verran koodia, että mä pikkusen nyt oijun. Eli mä kopsaan ne tuosta toisesta projektista suoraan. Ja täällä nyt on, joo, eli täällä on sitten meillä toi, pikkusen muutetaan noita meidän toi pitäisi kyllä, katsotaan se tapahtuma. Eli tässä pitäisi meidän viitata aina sitten niihin noihin kansioon ja sitten siihen tiedosta. Mutta ilmeisesti joo, meillähän ei ole täällä sitä home view. Eli me pitäisi pistää tänne semmoinen kuin home tänne. Tämä on siis työkansio, mikä tehdään sitten toi Eli tänne tulee sitten se, tämä on vaikka nyt tuo index HTML tonne. Noin. Ja noin. Eli nyt meillä on se kunnossa. Ja nyt tosiaan mennään takaisin tuonne tietokanta-appiin. Katsotaan vielä, että onko meillä, joo. Nyt se toimii. Mutta tätä serializeria me ei olla vielä tuotu. Poistetaan se vielä siitä. Ja näitäkään ei ole oikeastaan tänne tuotu vielä. Niin voidaan tehdä semmoinen juttu, että kommentoidaan noin pois päältä nyt tässä vaiheessa. Mä voin näyttää sitten myöhemmin se
rest-homma. Mutta mitä tässä nyt sitten tapahtuu, niin tehdään pikkusen siistimmäksi tätä tässä vaiheessa. Niin eli tosiaan en viihtynyt lähteä kirjoittelemaan näitä kaikkia ihan ajan säästön vuoksi. Mutta mä pistän tämän koodin vaikka tuonne GitHubiinkin vielä. Niin, mutta selitetään, mitä tässä nyt tapahtuu. Ja voisin tehdä vielä semmoinen. Pistetäänkö vähän isommaksi fonttia. Niin. Nähdään ehkä vähän paremmin. Ja Djangosta tuotiin sitten näitä renderiä ja redirectejä. Django omista moduuleista ja Formsesta tuotiin Adformi, eli meillä on se Adformi. Tämä tuotiin kanssa tänne käsille. Meidän malliluokasta, tietokantamallista tuotiin Events-taulu ja tapahtuma-app, eli meidän työkansio. Huomatkaa, että täällä on Settings, VSGI, eli työkansio, ja tänne tehtiin Views PY, missä on sitten toi Home View, eli mikä tavallaan Home Controller, mikä mahdollistaa sitten kotinäkymän esittämisen tuossa. No, nämä on restiin liittyviä juttuja, niitä katsotaan tässä lopussa. Funktio, add event, request, ja tämä sitten katsoo, mikä se on post method, niin silloin post ja data formille. Eli add formi. Taas pistetään niin tämä tänne muuttujen tämä meidän add formi ja request post parametreiksi. Ja jos formi on hyväksytty, niin sitten ruvetaan työntämään näihin niitä tietoja. Ja tässä vaiheessa nämä saa olla erilaiset kuin sillä tietokannassa ja Forms PY:ssä. Mutta kuitenkin tässä vaiheessa niiden täytyy matchata. Ja tämä oli jo events, jonka kentät tai tiedot on siis event name, mikä on tietokantaulua vastaava, mutta täällä on se muuttuja, eli me talletaan tähän eve-muuttujaan tämmöinen, eli formi, ja clean data, eli se niin kuin poistaa, sitten se tyhjentää sen kentän sitten jäljestä päin. Eli tämmöisellä oliolla, missä on tämmöiset attribuutit tai parametrit, ja annetaan käsky .save metodilla. Eli silloin se tallentaa sen sinne. Ja redirection, eli palautetaan home-näkymä, kun ollaan sitten tämä suoritettu. Ja jos jotain muuta, niin sitten tyhjä formi. Jos onkin get esimerkiksi, niin sitten vaikka tyhjä formi. Ja tosiaan formi tuodaan sitten tässä return render requestissa niin tuonne event at html tässä vaiheessa. Ja tämä on sillä täällä niin kuin, eli jos se postaus onkin, niin sitten se menee tänne. Jos on jotain muuta, niin se menee tänne, mutta sitten muussa tapauksessa sitten tehdään tänne näin. Ja def poista event. Tämä on ihan tässä miten näkymään, se vaan poistaa sen suoraan. Eli events object get id on yhtä kuin id ja poistetaan se. Eli tällä metodilla sitten se poistetaan se. Ja taas palautetaan näkymä. Tämä mennään kotinäkymään sitten sieltä. Ja siinä se olisi niin kuin oikeastaan tuo meidän käytännössä tietokanta toiminut on siinä. Ja ULSP meitä vasta koskee. Ja meidän pitäisi oikeastaan katsoa vielä se, että onko meillä tuolla settings-tiedostossa, eli työkansion settings-tiedosto. Onko meillä tuo appi siellä? Eli tuo
tietokanta-appihän ei ole täällä vielä. Eli tämä on se aika tärkeä muistaa, että nämä appit, mitä sitten tehdään, niin ne on oltava aina täällä. Muuten Django ei oikein osaa ehtiä niitä ja sitten se aiheuttaa virheitä. Mä voisin tässä vuodessa kertoa hieman näistä Djangon muistakin ominaisuuksista. Tehdään nyt semmoinen juttu, mä tallentelen nämä muutokset näihin ja sammutan ne sitten tuossa samalla. Ja Djangossa on olemassa käytännössä 2 tapaa. Eli meillä voi olla globaaleja kansioita. Ja nyt kun katsotaan, niin meidän templates on globaali kansio. Ja apeilla voi olla myöskin templates-kansioita, eli sisällä. Ja ne voi käyttää omia HTML-sivustoja. Ja meillä voi olla esimerkiksi tämmöinen globaali layoutti vaan, eli mihinkä kaikki renderöidään, kaikki muut HTML-sivustot. Vaikka meillä täällä olisi templates-kansio, missä on jotain HTML-sivuja, niin me voidaan käyttää tätä globaalia renderöimään tähän layouttiin se. Meillä voi olla myöskin täällä omat layout-sivut myöskin, ja sekin on mahdollista. Eli kun katsotaan tätä appia, mikä siis tämä tapahtuma, otetaan vielä toi, tämähän on se varsinainen appi, eli semmoinen lisäys tähän meidän projektiin, joka tehtiin sillä startup-komennolla. Niin tämä voi olla käytännössä täysin kokonainen. Täällä voi olla templatesit, kaikki kunnossa. Ja me voidaan ottaa tämä kansio ja viedä toisen projektiin. Ja mitä meidän tarvii oikeastaan tehdä sillä toisessa projektissa? Me viitataan ainoastaan täällä sitten Pathsillä siihen meidän uuteen appiin. Esim. Path include app URLs. Silloin se lähtee toimimaan. Eli se vaan ohjataan sinne jotain kautta, sinne appiin. Ja sitten se tekee ne omat toimintonsa ihan yhtä lailla. Ja voitaisiin tässä vaiheessa katsoa noin meidän urssit tuolta kuntoon. Eli oikeastaan sinne tulee muutama lisäys. Ensinnäkin meidän tarvii tietysti osoittaa, että missä meidän home tai index HTML on. Ja tosiaan me annetaan se home. Eli home-funktio, eli meidän täytyisi tuoda täältä sitten, meidän pitää importata from, katsotaan, tarvitaanko meidän, no joo, eli views, ja sitähän meidän täytyy tuoda siis se from views import home, eli tältä työkansion views, ja sitten me importattiin nyt tämä home näkymä, tai controlleri tämän, eli nyt sitten kun me ajetaan run server, niin ja sitten kun siellä lopussa ei ole mitään, niin se katsoo, että aha, ei ole mitään, ja se ohjautuu sitten tänne kutsumaan sitä home controlleri, ja joka home controller sitten taas palauttaa meille index HTML, eli HTTP requesti ja HTTP response tulee sitten tämän jälkeen. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, tämä requesti sisältää kaikki IP-osoitteet, metadatat, mitä kaikkea se HTTP-requesti tuokaan sieltä, niin tämä sisältyy siihen, ja se lähettää sen takaisin sitten, ja lisää siihen vielä tämmöisen. Eli se HTML-sivu osaa sitten lukea sen kaiken, mitä me ei sillä välttämättä nähdä muuta kuin sitten DevToolsin kautta. Ja meillähän on nyt täällä index.html. Me voitaisiin tietysti tänne nyt laittaa jotain. Ja me voitaisiin oikeastaan tehdä siihen se näkymä, mikä näyttää ne tapahtumat. Ja taas pahoittelen, mä kopioin tämän, koska
toi mun näppäimistön klikkaukset ei välttämättä ketään palvele niin paljon, niin tämä on hyvin semmoinen niin kuin perus. Voidaan käyttää ihan tämmöisiä bootstrap-tyylejä, perus HTML-teipaleja, ihan mitä vaan. Ei ole mitään väliä, miten se rakennetaan. Mutta tässä meillä nyt on tämmöinen perusteipale, eli niin kuin tapahtumat ja table headerit, table data cell, mihinkä sitten tulee ne tiedot, mitä on tuotu tietokannasta. Ja tässä tosiaan tulee ilmi nyt sitten tämä syntaksi, millä keinoin me saadaan sitten näkymään ne tiedot sieltä objektista. No, tämähän vaatii, että me saataisiin tämä toimimaan. Sehän vaatii sen täällä tietokanta viewsseissa meillä pitää olla se kontekst. Eli meidän täytyy tuoda. Itse asiassa se ei ole täällä, vaan se on itse asiassa varmaan nyt meillä täällä. Jos se on, niin tehdään se sinne. Joo, katsotaan vielä, missä mulla oli se. Eli meidän täytyy kuitenkin, meidän tulee niin kuin renderöidä ne tapahtumat sillä tietokannasta. Ja joo. Eli meidän täytyy tuoda tosiaan ne sinne, ja sehän on, no joo, meillä oli se itse asiassa se home. No joo, tännehän meidän täytyy tuoda. Eli meidän pitäisi oikeastaan tänne nyt perustaa se kontekst. Ja sitten pistetään tähän sitten ne tapahtumia. Esimerkiksi näin. Ja sitten me tuon sieltä events objects.all metodilla. Ja sitten meidän pitää itse asiassa tuoda myöskin importata from tietokanta import events. Joo, meni oikein. Ja sitten dictionary tai avainarvoparit Katsotaan, miten me ollaan kirjoittu tuonne. Tästä se on tapahtumia. Joo, eli tapahtumia. No joo, se nyt on sama. Pistetään vaikka tuo tapahtumat. Pistetään se vähän erilainen. Ja sitten tapahtumia. Ei tule sekaannusta sinne sitten. Ja tapahtumat, noin. Ja sitten vielä tänne se kontekst. Niin, nyt meillä on niinku tuotu tähän home-näkymään. Me haetaan tietokannasta siis kaikki objektit. Vien se context-muuttuja, joka on tyyppiä dictionary, näyttää JSONilta. Avaimena on tapahtumia, arvona on tapahtumat, eli tämä. Ja return renderöijän request, eli vien se requesti, index.html ja konteksti samassa paketissa sitten sinne index.html. Ja sitten täällä me ei tarvitse viitata mihinkään muuhun kuin se, että meillä on täällä for in tapahtumia. Eli kun me ollaan täällä viewsissä tuotu se, niin tällä, niin me saadaan se käyttöön heti tässä näin. Ja Python syntaksin mukaisesti for in tapahtumia, eli me nimetään tuolla evllä jokainen rivi, mikä siinä tapahtumia objektissa on, ja jokaisesta rivistä otetaan name, start date, eli nämä kaikki arvot sieltä. Ja sitten ne viedään tänne dataselliin aina. Ja näin. Mä voisin oikeastaan tämän videon päättää tähän. Jatketaan toisella videolla. Eli jatketaan tästä, mihinkä jäätiin, niin ei tule liian pitkiä rykäyksiä tähän. Ja mä pääsen vähän katselemaan, että menikö tämä mun tallennus kuinka hienosti putkeen.